aamusi sisälläin. Se minkä sai mun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous. Jalkapallo kenttien superbous. Tästä pallon liikenteeseen. Gnistan KPV. Mielenkiintoinen ottelu saadaan käyntiin. Christian Andersen pallon takana. Katsotaan, pääseekö KPV heti rokottamaan erikoistilanteesta. Andersenin pallo tulee siihen maalille, mutta se jää etusivuverkkoon. Levitys oikealle. Siellä on Huhtalalla tilaa. Huhtalan keskitys tulee hyvän näköisesti. Siinä on kahden paikkaa. Siinä on Gnistanin ensimmäinen erinomainen maalipaikka, mutta Douglas Kae tällä kertaa pusku menee ohi maalin. Ja näin lukemat pysyvät 0-0. Erinomainen tilanne siitä Huhtalan keskityksestä rakentuu ja vapaaksi jää siihen. Zapata lähtee haastamaan ja pääsekin etenemään, pelaa Hirman kanssa seinää. Zapata kääntö. Koski torjuu, siinä on vielä. Jäädä irtopallo tai jääkin pelattavaksi, mutta taputuksina ja tähän mukaan. Sisäänpäin kiertävänä tämä pallo tulee ja se vaarallisesti poppii siellä maalilla, mutta lopulta erotuomari Laaksosen pilli soi ja vapaa potku tästä vierasjoukkoille. Tilanteen nopeasti KPV riistää pallon kuitenkin takaisin. Andersen lähettää palloa sinne lousevalle Zapatalle ja Zapata pääseekin sieltä vielä. Hienosti palloa, mutta nyt on Jiri Koski mies paikallaan ja selvittää tämän tilanteen. Hieno pallo Andersenilta. Hieno on myöskin Zapata nousu ja saa vielä pallon mukaansa siihen. Mutta sitten on Christian Andersen siirtää tällä kertaa sinne vierelle matala ja sitten tulee palloa maalille. Sancho Paulo siellä paineen on ja vielä siellä kovaa taistelua boksissa käydään ja lopulta sieltä Kyle Kuringan laukaus lähtee, mutta Jiri Koskelle tämä on lopulta helppo poimittavaksi. Sancho Paulus on siis ollut jo tehokas erikoistilanteessa tällä kaudella numerolla 21. Siellä. Ja tämäkin pallon on päästä jatkamaan, se pomppii siellä takatolpaan edestä lopulta. Lähellä käy KPV siinä maalia, mutta ei onnistu. 0-0 pysyy tulostaululla. Pallo sieltä kimmokkeiden kautta. Takatolpalle tulee, mutta Meriläinen eteenpäin. Sitten pääsee Huhtala pallon kanssa ja kääntää ja lopulta. Siihen pääsee Sancho Paulussa väliin. Kulmalipulle mennään. Hienosti rakennettu tilanne nyt Gnistanilta. Tässä nähdään vielä uudestaan tämä tilanne. Kuitenkin vihreiden haltuun. Kyle Kuringa. Ja nyt pallo tulee vähän onnekkaastikin Andersenille. Andersen lähtee laukumaan ja terävä laukaus onkin. Ja se on hieno maali. Christian Andersen pommittaa tulisesti ja se menee yläriman kautta sisään. Ja KPV johtaa 1-0. 34. peliminuuttia. Andersenille ensimmäinen osuma KPV-paidassa. Ja toisessa pelissään hän sen iskee. Tässä nähdään, pallo tulee siihen Andersenin jalkaan. Hän on reilusti tilaa ja pääsee pommittamaan ja on tulinen kuti, mikä Andersenin jalasta lähtee. Se tulee vielä keskelle, mutta Koski ei pysty sitä selvittämään. Kuadio keskustaa nää. Videskukin nosto sinne taka-alueelle ja nyt siellä on Akpo Veta ja Sancho Paulus painaa. Ja tätä maalia ei hyväksytä. Näinkö on? Kyllä. Kädellä laittaa Sancho Paulus pallon sisään. Sehän tarkoittaa keltaista korttia, jos kädellä maalia tekee tai yrittää tehdä.
Sancho Paulos siitä kuittaa. Ovelasti saada palloa vielä jatkettua Jirikosken torjunnan jälkeen. Coadio. Coadio Andersenin kanssa pelaa siinä yhteen ja Coadio pääsee laukumaan ja uudestaankin pääsee yrittämään, mutta lopulta se Jirikoskelle se pallo päätyy. Ja Andersenin keskitys tulee. Se tulee sinne taka-alueelle ja pallo pysyy vielä pelattavana ja sieltä päästään vielä jatkamaan ja lopulta maalipotku. Harri Hajerman siellä. Keskikentä pohjalla 6 Jama, 12 Tihonen. No katsotaan nyt kun KPV mainio hyökkäykseen pääsee ja nyt Akku Veetalle sitten paikka viimeistellä, mutta Koski torjuu tämän. Jiri Koski ottaa nyt tärkeän torjunnan Akku Veetalla. Hyvä paikka tuplata KPV johto, mutta tämä ei kuitenkaan uppo etukulmaa, kun lähti siinä vielä yrittämään. Jälleen käydään nää. Lopulta pallo Jan Heinoselle. Tolonen tulee vastaan. Heinonen kuitenkin jatkaa nousua. Heinonen lähtee kaukaa kokeilemaan ja hyvä laukaus siitä tuleekin. Se pomppaa siinä juuri ennen Jiri Koskia, mutta Koski on kuitenkin hyvin mukana tässä tilanteessa. Kulmapotkulla jatketaan. Koski pystyy tämän torjumaan. Jan Heinoselta joka tapauksessa vahva nousu ja ilkeä laukaus maalivahdin kannalta. Tihosen puolen vaihto. Tulee vasemmalle laidalle. Kovalainen. Nyt tekee Ania meille juoksun pystyyn. Nyt on Knistellä paikkaa tulossa. Lasareve pääsee jalkoineen väliin. Keskitys tulee hyvän näköisesti maalille. Ja nyt on Knistanin paikkaa. Mutta ei pääse sieltä keltapaidat sitä sutimaan verkkoon. Ja nyt Andersenin vapaa potku liikkeelle. Nyt se tulee sinne suoraan kohti takatolppaa. Sancho Paulos näyttää, että siinä olisi ollut osuma Jirikosken hyppysiin, mutta suoraan se menee tuomariston tulkinnan mukaan ja maalipotkulla jatketaan. KPVlla on nyt sitten seuraava paikka jo tulossa siellä hidastusten aikana ja okei, Akpo Veetta pääsee viimeistelemään. KPV pääsee jälleen riistoon ja näin lukemat ovat 2-0. Oke Akpo Veetta maalin tekijänä. Omar Janma jää siinä vihreän paitasten puristukseen ja Akpo Veetta pääsee viimeistelemään. Tässä nähdään vielä Vidieskukin riisto. Ei rikettä ja Akpo Veetan viimeistely. Tarkasti takakulmaan. 2-0 KPV:lle. Hyökkäysalueen riisto tuottaa tulosta. Tästä puhui Niklas Vidieskuk KPV:n ennakossa. Hän haluaa nähdä oikeissa paikoissa pallojen voittamista ja sitä kautta tilanteita. Ja niitä on tänään nähty. Ja nyt nähdään myöskin maali. Heinonen Lehto. Lehtolla nyt tilaa edetä. Zapata vapaana laidalla. Zapata saakin pallon. Akpo Veetta on vielä maalilla. Zapatan kääntö tulee. Ja lopulta Andersen pääsee yrittämään. Pääsee vielä uudestaankin yrittämään. Ja kulmalipulle mennään. Erinomainen paikka jälleen Knistanilla. KPV:llä. Lehto tarjoilee Zapatalle ja menikö pikkaisen liikaa eteen kuitenkin tuo. Ania Miele siellä lopulta pystyy pysäyttämään kahteen kertaan sitten Andersen vastaan. 2-0 lukemin. Ja nyt näyttää vahvasti siltä, että toinen olisi tulossa. Ja nyt on sitten jälleen pallo siellä maalilla se pomppii maaliin. Ja se myöskin hyväksytään, joten näin Akpo Veetalle toinen maali. Ja KPV johtaa 3-0. Ja kovaa keskustelua siellä nyt käydään tuomariston kanssa Knistan leirin osalta. Mutta pallo on maalissa, peli on 3-0. Tässä vielä tämä tilanne tulee uudestaan. Akpo Veetta pääsee sieltä takatolpalta viimeistelemään ja Coadion pallon jälkeen. Lippu pysyy alhaalla ja näin siitä maali. Maali KPV:lle 3-0. Okei, toinen maali tänään. Kuivalaisen pallo tulee siihen hyvän näköisesti maalille. Lopulta tästä vapaa potku. KPV:lle tulee Akpo Veetta. Kahden maalin mies Akpo Veetta haastaa.
Vielä näyttää energiaa riittävän. Mäkinen, ja nyt on Mäkisen vuoro laukkua ja terävä laukaus lähteekin. Jiri Koskelta hyvä torjunta tähän. Uutala. Pysyykö Niistanilla? Lehtojuuri. Pääseekö Lehtojuuri laukumaan? Pääsee, mutta hiukan menee ohi alakulmasta. Ja tästä. Ja nyt puhaltaa Laaksonen tämän ottelun päättyneeksi. KPV ottaa kauden toisen voittonsa, katkaisee 11 ottelun voitottoman putkensa. Se kaataa Gnistanin vieraskentällä maaleen 3-0, joten vahva esitys Niklas Videskukin päävalmentajana ensimmäisessä ottelussa. Ja KPV ottaa 3 sarjapistettä, nousee 11 pisteeseen Christian Andersen. Avausjaksolla maalintekijänä, toisella jaksolla kahdesti Oke Akpovetta iski pallon. Tuhansien hallien kokemuksella. Kotimainen. Best Halli.